As birds age, a decrease in physical activities is usually observed as energy levels go down. But not all birds. For example, this specimen started as a punk rocker and ended up influencing bands like Guns N' Roses and Skid Row. Ladies and gentlemen, there's a four-decade-long legacy for you. Jatka löysten. Löytyy. Suoraan puuhun. Ihan mieletöntä. Mikä paikka? Tervetuloa. Hei, kiitos paljon. Hauska tavata. Tervetuloa. Joo, mahtavaa, että pääsin mukaan tähän. Tervetuloa tänne meidän lokinpesään. Mahtavaa, että sä pääsit tulemaan. Ja mitkä sulla oli fiilikset, kun otettiin yhteyttä? Että no mun eka fiilis oli niin kuin, right on! Niin kuin oikeasti, koska mä oon ollut tietoinen teistä aika pitkän aikaa. Ja mä muistan sen ekan kerran, kun mä näin sen. Mä en tiennyt, että olette suomalaisia, kun mä näin ekan kerran Thunderstruckin. Mä olin ensin, mä katsoin, että mä olin, kylläpä on härmäläinen meininki. Ja mä todella arvostin sitä luovuutta ja sitä myös ekspertiisiä. Se oli todella hieno veto. Ja kun mä sain tämän kutsun, niin mä en oikeasti miettinyt hetkeäkään. Mä olin silleen vaan, että pitää tulla ja pitää tehdä. Ja sitten kun me alettiin juttelemaan, niin kuin, että mitä biisejä, kun siinähän meni vähän ehdotuksia edestakaisin, että mitä vetäisi. Ja sitten mä ajattelin niin kuin silleen, että kyllä mun pitää vetää nämä suomalaiset bändit, missä mä oon ollut. Että en mä tiedä, olisiko järki ollut vetää I Love Rock'n'Roll, John Jettin juttua. Ja kun mä sain ne teidän versiot, niin mun alun perin piti soittaa vaan bassin niillä molemmilla. Niin sitten mä kuulin se Up Around the Bendin ja mä olin silleen, että mun on pakko laulaa tää.
there's an ear for what you say. Sami Yaffa, tervetuloa tänne Seagulls Nestin taide- ja kisailukentälle. Kiitos, en malta odottaa. Samoin. Ilmeisesti jonkunlaista taustaa on niin kuin tikaa heiton parista. Joo, pubeissa on käyty tuoppeja kaadettu ja tikkoja heitetty. Kukaapa meistä ei. Uskon. Ja sitten ilmeisesti kuvataidetaustaa löytyy myös. Joo, se tulee perheen kautta. Isä oli maalari ja teki sitä koko ajan, niin kuin koko ikänsä ja siitä vähän tarttu hommia. Että omaksi huvikseen on maalannut koko elämäni. Joo. Joo. Meillä on tässä ihan sattuman kaupalla niin Säynätsalon maalarimestari, joka on myös tikkakurko. No huh. No näin. hänellä olisi sulle haaste. Selvä. Kyllä, haastan sinut. Tikka- ja taulukilpailu, jos käy. Selvä, näin tehdään. Tikka ja taulu, se on. Loistavaa. Yes. Laitetaan pelit pystyyn. Näin tehdään. Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Seagulls Nestin tikka- ja taulukilpailun ensimmäiselle osuudelle. Ensimmäisellä osuudella kisailijaiden on määrä heittää syntymäaikansa numeroita tuonne taustalla näkyvään tikkatauluun. Esimerkiksi Skubun tapauksessa 2.4.47. Numerot voi heittää yksitellen tai vaikka yhdessä kimpussa. Ykköstä haetaan. Nelonen tuli, eikö mulla on nelonen siellä? Oh. Let's have a clean game. No dirty stuff. Ai. Ja kolmonen tuli, mulla on kolmonenkin siellä. Straight as an arrow. 14 ei ole. Good spread. Eli ykköstä tässä kai nyt lähdetään hakemaan. This seagull can hone his vision into a razor sharp focus. Eiks nelonenkin olisi? Ei. Nitonen tuli. Ei tunnu oikein löytyä. Nelonen oli. Oni. Yes. Those are a little high. You're supposed to aim for the middle of the board. Osa. Mikä se on? 12. Ei. No perse. 17. Joo. Noni. 7 tuli. 7 on se. Tuuletus. Kyllä, hyvä. Superb form. Sä juota. Sä voit auttaa mua. Heitä se sivu. Ilmasta. Vittu kova ajan. He put a little extra on that one. Kyllä mä 18 haen. Ei, aika lähellä. Onko se ykkönen? That goal is getting clustered. Eija. Not a bad tuliko try. Perhaps next time, Scooby. Ei tullut. Tuliko vieras voi? Kaikki tiedät. Jaha, hyvät herrat. Ensimmäinen kierros on takana. Minkälaiset fiilikset tikkakisasta? Voittava. Entäs Kubulle? Häviäjä. Ai ai. Vuorossa kilpailun toinen kierros, eli tikka- ja taulukilpailun toinen kierros nimeltään taulu. Mm-hmm. Ja maalataan muotokuvaa. 30 minuuttia aikaa. Okay. Ja otetaan malli paikan päälle. This competition is about to go to the next level. Look at that seagull strut.
Eiköhän laiteta siveltimet pyörimään. Kyllä. Yes. Näin tehdään. Paint and brush will come together and create something wonderful. What a glorious bird. Jumalauta. This seagull's mating ritual and its intimidation technique are quite similar. Fascinating. Whip it. Whip it good. Taiteilijat ovat nyt työstäneet noin 15 minuuttia ja tunnelma on harmonisen rauhoittava. Täällä tehdään todella syvää työtä, syvän hiljaisuuden vallitessa. Nämä mäntymetsät suorastaan pulppuavat tätä harmonista tunnelmaa. It must be difficult to draw such a magnificent specimen. The artist's vision is crystal clear. The landscape on this canvas is as stunning as the real thing. Jaha, arvoisat kisailijat, kilpailu on päättynyt. Otetaan paikalle tuomaristo, eli Hermanni ja Hiltunen sieltä. No niin, meillä on tässä kaksi loistelijasta taideteosta, niin mitä sä oot mieltä tästä Skubun versiosta? Hapokas ja välttämätön. Entäpä Samin teos, mitä mieltä? Tämä on minun mielestä aivan ennennäkemätön ja uskomaton. Raadi on tehnyt päätöksensä. Sami! Paikkanne on tässä. Skubu, paikkanne on tässä. Olkaa hyvä ja... Tänne ylös. Tule. Tänne näin. Kas näin. Kiitos. Onneksi olkoon. Ah, the classic seagull smile. No niin, arvo herrat, nyt on kisailtu voimissa ja sitten on tämmössä niinku tunnepuolen asiassa, niin sitten on seuraavaksi älyllisen kisailun vuoro. Ootteko valmiita? Ei. Mites, mestari? Olen valmis. No niin. Eli teidän pitäisi nyt valita itsellenne pari. Tässä olisi ehokkaat. Hiltunen. Herman. No sit siirrytään saunalle. Hyvät herrat, tervetuloa saunamajurin tietovisan pariin. Homman nimihän on semmoinen, että saunamajuri on lähtenyt etelän lomaalle ja esiintyy sitten tällä kertaa tämmöisen etäyhteyden kautta. Eli teille molemmille esitetään kysymyksiä. Mikäli vastaatte oikein, peli jatkuu. Mutta jos tulee väärä vastaus, teidän valihtama pari tuolta hyppää ulos ja saa pikku rangaistuksen. Rangaistuksena meillä on suomalainen sauna vasta. Ja toisena rangaistuksena on tämmöinen aasialaistyyppinen tulisilla hiilillä kävely. Oho. Eiköhän ruveta vissailemaan. Steve'n'Seagullsin videolla haitaristi Hiltunen on nähty kurvailemassa päältä ajettavalla ruohonleikkurilla. Mikä on kyseisen ruohonleikkurin merkki? A. Partner. B. Murray. C. Stiga. B. Team Sami. Virhepiste. Ai, saakeli. Verillä. Verillä sille. That looks painful. Hanoi Rocksin järjestyksessään 8. ja vuoden 2002 paluulevyllä soitti kuuluisamman kokoonpanon Mike Monroen ja Andy McCoyn lisäksi kaksi jäsentä yhdestä suomenkielisen rockin suurimmista yhtyeistä. Mistä? A. Yöstä. B. Dingosta. C. Popedasta. Popeda. Team Skubu. Vastaus on oikein. Hyvä Skubu! Steve'n'Seagullsin kovasti ihaileman Led Zeppelinin tuotannosta löytyy yksi kappale, jonka Seagullsit ovat coveroineet. Mikä kappale on kyseessä? A. Whole Lotta Love. B. Black Dog. C. Immigrant Song. Immigrant Song. Team Sami. Virhepiste. Eikö tullut hyvää? Ai. Juokse, hyppää yli. Good thing this seagull has grown stout and sturdy. Sami Yaffa on soittanut Hanoi Rocksin lisäksi eräässä toisessa glamrockin pioneeriyhtyeessä. Missä? A. Sladeissa.
B. New York Dollsissa. C. Sweetissä. Joudun vastaamaan oikein tähänkin. New York Dolls. Team Skubu, vastaus on oikein. This game is rigged, man. Yhdysvaltalaiskitaristi Earl Slick on tehnyt yhteistyötä muun muassa John Lennonin, Yoko Onon ja David Bowien, mutta myös Whitesnakeista ja Deep Purplesta tutun laulaja David Coverdalen kanssa. Millä Coverdalen soloalbumilla Earl Slick soittaa? A. Into the Light. B. North Winds. Vai C. White Snake. Anteeksi. Into the Light. Team Sami, vastaus on oikein. Yes! Ruotsalaisrumpali Mickey D tunnetaan parhaiten vuosikymmenistään Motörheadin takalinjoilla. Taustastaan huolimatta, D oli kuitenkin aikanaan mukana erään ruotsalaisen Eurodance-yhtyeen lavakokoonpanossa. Minkä yhtyeen? A. Ace of Base. B. E-type. Vai C. Rednecks. Rednecks. Team Skubu, virhepiste. No niin. Another seagull has emerged. Splendid indeed. Tämä oli todennäköistä. Oi. Onnolla! Oi, oi. This gull is showing his sturdiness as well. Eikä tuo riitä. What a strong specimen. Verta tulee. Minkälaista teillä oli esimerkiksi niin kuin kotona? Olitteko te musan kanssa tekemissä tai minkälaisen musan kanssa te olette niin kuin kasvanut? No se oli ihan hirveän helvetillisen musikaalinen ympäristö, missä mä kasvoin. Kaikilla oli omat suosikkimusiikkinsa tavallaan, että Fajalla oli jotain Django Reinhardtia ja Ornette Colemania ja Brody veti Henriksiä ja Zappaa. Mä puhun niin kuin 60-70-luvun lopusta ja totta kai ja sitten niin kuin kaikkien musiikkimaut, ne muuttui siinä matkalla. Mutta silloin se mulle niin kuin tavallaan se rakentava homma, kun mä tulin tietoiseksi musasta, mikä oli silloin, kun mä olin joku 6-7-8 vuotta, niin siellä tuuttaisi tuolta stereoista niin kuin bluesia, jatsia, rockia, avantgardea, Demis Roussosta, klassista, et niinku ihan kaikkea, että mulle silloin jo syntyi tavallaan tämä mielikuva, että musiikki ei ole lokeroitua, vaan kaikki musa toimii, jos se tavallaan syöpyy suhun sisään, niin ei tarvitse olla sellainen, että no minä en tykkää klassisesta musiikista, minä en tykkää siitä tai tästä, että pitää vaan korvat höröllä ja jos joku biisi yhtäkkiä ottaa susta otteen, niin antaa mennä. Pystytkö sä erittelemään niin kuin sieltä semmoisen kokemuksen, että mä haluan soittaa passo jossain bändissä tai muuta, että tuo on kova juttu? Mä en tiedä, tuliko siitä, niin kuin siitä soittamisesta, mutta se havahtuminen niin kuin tavallaan musiikin voimaan ja sitten se rakkauden musiikkiin se syntyminen, se oli Honky Tonk Women. Stonesin homma. Mä muistan sen erittäin hyvin, kun mä kuulin sen ekan kerran. Ja sitten mä haluaisin kuulla sitä vaan uudestaan ja uudestaan. Ja niin kuin, että mä hullannuin siihen täysin. Ja sitten hullannuin johonkin Jimi Hendrixin juttuihin ihan täysin. Ja mun broidi alkoi soittaa saksofonia. Joni alkoi soittaa fonia, kun se oli 16, eli mä olin 8. Ja sitten yhtäkkiä se musiikki oli livenä kotona, että se ei enää tullut levyltä tai radiosta, vaan se tuli tosta samasta huoneesta. Ja sitten kun mä näin, miten se tavallaan niin kuin muutti mun broidia ja miten tosissaan se otti sen. Ja sitten kun mä tavallaan huomasin se, että miten se menee eteenpäin ja mulle tuli sellainen fiilis, että no mä haluan kanssa tehdä että tässä on jotain maagista menossa. Mä olin silloin 8, niin mun kesti niin kuin 6 vuotta, niin kun mä sitten sain mun oman instrumentin ja mä olin päätynyt siihen instrumenttiin. Ja se tuli kanssa mun broidin kautta sillä tavalla, että se teki mulle sellaisia kokeita, että se koputti mulle niin kuin. Okay. Ja sitten se sanoi, että toista toi. Musikaalisuustesti. Joo. Ja sitten mä koputin sen, mitä mä muistin, mitä se teki, ja sitten se meni, ja sitten se kysyi mut välillä, että no mitä sä kuulet tässä biisissä. Ja mä kuulin aina sen alapään.
Se oli ihan kummaa. Mua ei kiinnostanut se laulaja yhtään, tai kitaristi tai rumpali. Vaan mä kuulin sen. Niin sitten mä hiffasin, että toihan se mun juttu. Ja siihen mä sitten lähdin silleen tällaiseksi. Sami, sä oot kiertänyt 40 vuotta jo. Se on aika pitkä aika. Mistä sä saat vielä niin kuin kiksejä? Onko se pelkästään se bassu vai niin miten sä kattelet tuolla niin kuin rundilla maailmaa ja mikä sua siinä kiehtoo niin kuin siinä systeemissä? No mä, vaikka tämä maapallo on aika konfliktinen ja kummallinen paikka ja täällä on paljon paskaa, mutta on enimmäkseen helvetin hieno. Ja mua on aina kiinnostanut tämä meidän maapallo. Ihmiset unohtaa, että me ollaan tällaisen pienellä pallolla, joka leijuu tää perkele avaruudessa, joka on riippuvainen auringosta ja muista vetovoimista, että me keskitytään tähän meidän naapurustoon tai sitten meidän kaupunkiin, että on kaupunkikiisto ja sitten on maa, sitten on Eurooppa, Amerikka ja Aasia. Kaikki tällaista, mikä mä oon aina kelannut pienestä pitänyt ihan paskaa, että se keskityt tällaisiin pieniin asioihin, koska me ollaan kaikki kuitenkin ihmisiä ja mä oon aina nähnyt ihmisten erilaisuuden plussana eikä miinuksena. Ihmiset on aina vaeltanut paikasta toiseen, että ei ole olemassa yhtäkään maata tällä maapallolla, jossa olisi vaan sitä jengiä, joka on ollut se 10 000 vuotta, 30 000 vuotta. Niin se on se, vaan mielenkiinto tätä meidän ihmisyyttä kohtaan on se iso työntävä voima, joka, niin kuin minkä takia mä haluan jatkaa tätä. Et mä tylsistyn erittäin helposti. Mun on pakko soittaa, mun on pakko rundata. Et mä en ole ikinä ollut silleen, että aijumalauta, mä oon ollut 40 vuotta rundilla, mä en enää jaksa. Toivon mukaan tämä vaan jatkuu. Et se on, näin mä oon sen suunnitellut. Tuuli muuttuu kylmemmäksi, aurinko on verenpunainen, taivas kasvaa synkemmäksi. Mitä mukanaan tuo huominen? Kuiskauksia kuuluu maailmalta, kuin tukahdutettuja tuskan huutoja. Kevyt värinä tuntuu jalkojen alla, tuleeko tulivuoden purkauksia? Väkijoukossa säkin seisot, ja pompit ylös alas paikallaan. Kasvottomat vartijat tietää kaikki keinot, mitä väkijoukko aloillaan. Ja rintamerkkisi ovat jo ruostuneet, äänilevysi puhki kuluneet. Hakaneulat ja ketjut katkenneet, ja rahat jonkun taskuun kadonneet. Juokse Villi lapsi, juokse kauemmaksi, sillä kasvat vahvemmaksi ja vapaammaksi. Juokse henkesi edestä, ota toivon kipinä mukaan, se taivas on täynnä muuman terästä. Kanoja ja kukkoja. Juokse villi lapsi, juokse kauemmaksi, sillä kasvat vahvemmaksi ja vapaa.
täynnä kuma terästä, että pian sitä ei tiedä. There you have it. Sami made his way to the Seagull's Nest and became one with the flock, even if for a short period of time. It was such an honor to have Sami in our modest little nest, a true legend and an extraordinary gentleman. So what's next, one may wonder? Stay tuned, because you never know who comes to visit them gulls. See you on the next episode of Seagull's Nest.